Tervetuloa Kaikki narsismista podcastin pariin. Tätä podcastia voi kuunnella Spotifyssa, YouTubessa sekä Hidasta elämää sovelluksessa. Minä olen psykiatrinen sairaanhoitaja, terapeutti ja kirjailija Jenni Kiviniemi. Ja mä oon psykiatrinen sairaanhoitaja, lyhytterapeutti ja työnohjaaja Annika Saralahti. Tässä podcastissa me tullaan kertomaan ja käsittelemään kaikki, mitä sinun tarvitsee ja pitää tietää narsismista sekä sen aiheuttamasta kärsimyksestä ympärillä oleviin ihmisiin. Käymme myös läpi kaikki, mitä sinun pitää saada kuulla tuhoavasta, narsistisesta ihmissuhteesta irti pääsemisestä, vapautumisesta ja toipumisesta. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Lisää tietoa satuttavista ja narsistisista suhteista sekä keinoja toipumiseen löydät kirjoistani Toivu satuttavasta suhteesta sekä Hyvästit narsistille. Tervetuloa oma elämä. Moi! Tässä jaksossa me puhutaan yhteisvanhemmuudesta tilanteessa, jossa toinen vanhemmista on narsisti tai vahvasti narsistinen. Me käydään läpi sitä, mitä se yhteisvanhemmuus tarkoittaa käytännössä, mitä on ne tyypilliset haasteet ja miten me voidaan suojata lasta sekä sitten huolehtia omasta jaksamisesta. Eli tämä jakso on tarkoitettu sulle, joka haluat ymmärtää, että miten rakentaa sitä yhteisvanhemmuutta tai vanhemmuutta mahdollisimman turvalliseksi ja toimivaksi sitten myöskin lapselle. Ja vaikka toinen vanhempi käyttäytyisikin siinä tilanteessa manipuloivasti tai kontrolloivasti. Minä Annika aloittaisin tämän kaiken tässä nyt mielelläni niin kuin siitä, että no sulla ei varmaan mitään sitä vastaan ole, mutta nyt tässä puhun vaan sulle, että miten niin kuin yhteisvanhemmuutta yleensäkin kuvataan, mitä sillä tarkoitetaan, niin yhteisvanhemmuushan tarkoittaa sitä, että molemmat vanhemmat osallistuu lapsen elämään ja kasvatukseen, vaikka ei elä enää yhdessä, ovat eronneet. Ja tavoitteena on sitten se lapsen hyvinvointi ja sujuva arki molempien vanhempien välillä. Mutta kun toinen vanhemmista on narsisti tai vahvasti omaa narsistisia piirteitä, niin se yhteisvanhemmuus ensinnäkään ei se niin kuin terminä enää sovi tähän. Mm-mm. Ja se voi olla haastavaa siksi, koska useinhan siellä syntyy jatkuvaa riitelyä, viestitulvaa, manipulointia ja sellainen tilanne, jossa se lapsi joutuu välikappaleeksi. Ja tässä nyt myöhemmin sitten käydäänkin läpi niitä konkreettisia keinoja, joilla me voidaan rajata niitä turhia kontakteja ja dokumentoida tilanteita ja suojata lapsen arkea. Mitä ajatuksia sulla tulee mieleen tuosta, kun kuvasin tai sanoin, että ei me voitaisi käyttää termiä yhteisvanhemmuus, kun me puhutaan niin kuin vanhemmuudesta narsistin kanssa niin kuin eron jälkeen? Musta oli kiva, että sanoit tuon asian ääneen, koska se ei ole tosiaan, ei ole kysymys sellaisesta tasavertaisesta tilanteesta, jossa on sovittu pelisäännöt ja molemmat pitäisi niistä huolta ja lapset tulisi etusijalle ja että se homma toimii vaan usein täysin päinvastoin. Joo, joo. Tosi haastava tilanne usein ihmisille. Kyllä, ja sitten jos me ajattelet, että jos autetaan näitä perheitä, missä paljon ongelmia on ja vanhemmilla ei ole yhteistä kieltä, he eivät tule toimeen, he eivät pysty rakentavasti aikuismaisesti enää keskustelemaan toistensa kanssa, niin kuin monesti ohjataan näitä vanhempia. Mm. Niin mä ajattelin, että sitten lähtökohtana on se, että siellä ei ole olemassa yhteisvanhemmuutta. Me ei voida puhua siitä sellaisesta niin kuin sanasta. Ja milloin se yhteisvanhemmuus sitten ei ole enää toimiva vanhemmuus, vaan voitaisiin puhua sitten rinnakkaisvanhemmuus termistä, joka on siis virallisesti käytössä sekä niin kuin lakiteksteissä ja oikeustilanteita kuvaavissa materiaaleissa ja sosiaali- ja perhehuollon materiaaleissa, niin tämähän nyt tarkoittaa just siis rinnakkaisvanhemmuus sitä tilannetta, jossa vanhemmat ei pysty tai halua ylläpitää tiivistä yhteistyötä lasten asioissa, mutta he haluaa tai he on velvollisia olemaan molemmat mukana siinä lapsen elämässä minimoiden niitä keskinäisiä konflikteja. Mm. Ja yhteisvanhemmuus ei siis toimi enää silloin, kun toinen vanhempi
ei pysty kunnioittamaan sovittuja rajoja, mitä narsistinen ihminen ei koskaan tee, paitsi silloin jos hyötyy niistä. Ja yhteisvanhemmuus ei toimi, ellei ole rehellistä yhteistyötä. Esimerkiksi jos on jatkuvia manipulointitilanteita, viestintäriitoja, lapsen edun laiminlyöntiä tai kun sovitut asiat ja sopimukset toistuvasti rikotaan, niin tällöin todella voi olla tarpeen niin kuin rajoittaa sitä vanhempien välistä kontaktia, kannustaa Mm. siihen, että sitä kontaktia rajataan, minimoidaan ja näin turvataan sitten lapsen hyvinvointia. Mm. Ja me toivoisin, että tämä otettaisiin käyttöön aina silloin, kun huomataan, että siellä on se jatkuva riitely jostain kumman syystä niin sanotusti. Yleensä se toinen vanhempi tuo esille henkistä väkivaltaa, mutta se ei ole aina varmaa, että kuuleeko, ottaako kuulijat, viranomaiset, ammattilaiset tätä tosissaan. Mm. Eli suosittelen rinnakkaisvanhemmuustilanteessa narsistisen ihmisen kanssa sitä, että siellä on mahdollisimman vähän suoraa kontaktia vanhempien välillä. On kirjallisia aikatauluja, kirjallisia sopimuksia ja selkeitä aikatauluja, jotta ei tarvitse neuvotella jatkuvasti. Sitten on hyvin neutraali ja rajattu viestintä, usein vain lasten asioihin liittyen sähköpostilla tai jonkun erillisen sovelluksen kautta. Ei WhatsApp jatkuvaa viestitulvaa, soittelua, se ei auta mitään. Mm. Ja sitten pitää niin kuin olla myös itsenäisyyttä siinä niissä arjen päätöksissä, että päätetään niistä omassa kodissa tapahtuvista rutiineista ja käytännöistä, eikä tarvitse hakea sitten hyväksyntää toiselta. Ymmärrän, narsistinen ihminen voi käyttää tätä hyödyksi, mutta tämä on sitten sille ei-narsistiselle ihmiselle tärkeä niin kuin tieto, että hän saa tehdä niin kuin niitä omia päätöksiä. Paljon tuli tekstiä. Mitä ajattelet? Mm. Miltä kuulostaa? Puhua pulputan. Täällä näin. Hyvä, kun pulputat. Tämä aihe on kyllä sellainen, että paljon niin kuin, ää, toivoo vahvistettavan siinä terveessä vanhemmassa sitä, että mihin on lupa, mitä saa, mitä kannattaa, miten kannattaa toimia ja itselle niitä selkeitä pelisääntöjä, ettei se mene sellaiseen, että se usein kuormittaa ihan ylivoimaisesti juuri se, että se ei toimi, se systeemi. Toisaalta tulee pommilailla viestejä koko ajan, tai sitten hän ei vastaa ollenkaan, ja lapsi on siinä pelinappulana, ja se ei vaan toimi se systeemi niin, että saataisiin siihen. Ja myös tarvittaessa sitten niin kuin ammattilaisilta heidän siunauksella sitten vahvistusta siihen, että mitä sovitaan ja miten tämä voisi toimia mahdollisimman vähällä kuormituksella. Joo, juuri niin, koska sitä kuormitusta muutenkin on siellä olemassa, kun narsistisen vanhemman kanssa pyritään toimiin eron jälkeen. Ja sitä on ollut siellä eron aikana jo niin paljon. Ja se tulee lastina mukana vielä sinne eron jälkeen. Narsistinen vanhempi ei jätä entistä kumppaniaan yleensä eron jälkeen rauhaan, varsinkin jos on tullut itse jätetyksi, vaan hänellä on tarve ja tarkoitus kostaa. Ja tämä kaikki, tuo nyt mä mennä ajatuspätkästä, mutta jatkan silti Jatka vaan. näin, että sen yhteisvanhemmu, jos puhutaan nyt sillä yhteisvanhemmuustermillä, se on yleisimmin käytössä, niin Mm. se mitä haasteita siellä yleisimmin on se, että siellä on riitely siitä huoltajuudesta ja arjen päätöksistä. Eikä sitä yhteistä säveltä, sitä ei ole, sitä ei löydy sen vuoksi, koska narsistinen ihminen ei keskustele. Hänellä ei ole tarvetta katsoa asioita muusta kuin omasta näkökulmasta, joten suositukset: keskustelkaa, pyrkikää sopuun, Mm. keskustelkaa keskenään. Tai esimerkiksi me on kuullut tämmöisiäkin paljon ihan terapiatyöni kautta, että näille käytetään sanaa, että näille riiteleville vanhemmille etsitään tukitoimia, että Mm. miten he saataisiin nyt niin kuin tekemään yhteistyötä keskenään. Ja minusta tämä on jo niin kuin ehdotuksena loukkaava siksi, koska tämä minusta niin kuin vesittää sen tiedon, että kun siellä on narsismia, kun siellä on lähisuhdeväkivaltaa, siellä on ihminen, joka ei hän niin kuin, hän nauraa tämmöisille. Toki voi mennä sinne, että näyttäisi hyvältä, mutta ei se tarkoita sitä, että hän kykenee muuttamaan omaa toimintaa millään tavalla, jos hänellä on niitä narsistisia piirteitä. Joo. Keskeytän itseäni. Mitä ajattelet? Joo, ja
niin kuin se, että no moni tietenkin tekee tätä ja ikävä kyllä ei aina tule kuulluksi valitettavasti niin kuin ammattilaisten taholta, jos tilannetta ei tunnisteta ja ei, ei ole sellaista osaamista ja näin, mutta on lupa myös sanottaa sitä siihen suuntaan, että tässä ei ole kysymys tällaisesta niin kuin riitatilanteesta, vaan Hyvä. jostakin muusta. Joo, joo, Ja juuri niin. narsistinen ihminen, vaikka riitasanana on jotenkin, tuntuu väärältä tässä yhteydessä, koska riita herkästi on sellainen, että kaksi ihmistä riitelee Mm, keskenään, mutta narsisti mm, voi riidellä aivan itsekseen, kehitellä kaikenlaista ja sekoittaa joo. soppaa ja puhua mitä sattuu ja olla hyvin epärehellinen ja kaikenlaista ja saada toista triggeröitymään mitä kaikkea. Ei ole Mitä, kysymys riitelystä, vaan jostain muusta. joo, mitä ajattelet siitä, että ymmärretäänkö meidän maassa, yhteiskunnassa, viranomaistahoilla yleisesti se, että niin kuin riidan ja väkivallan ero? Tekisi mieli kaikella rakkaudella ja kunnioituksella meidän järjestelmää kohtaan sanoa silti, että ei riittävästi. Ei ollenkaan riittävästi. Joo, Mikä sun kokemus on? no juuri tämä. Ja tämä ei ole niin kuin minun, sanon pelkästään, ei minun henkilökohtainen kokemus. En ota sitä otannaksi tässä, Joo, vaan tuhansien asiakkaiden kanssa käydyt keskustelut ja se yleinen viesti, mikä tuolta ihmisiltä niin kuin tulee. joo. Ja Mm, ymmärrän hirveän hyvin sen, että narsismia ei olekaan helppo tunnistaa, varsinkaan jos siitä ei ole kokemusta, eikä siitä ole niin kuin sellaista, että sä et ole siihen perehtynyt tai opiskellut siitä, että et osaa pongata. Ei ole helppoa. He osaa olla niin vakuuttavia ja he puhuu kaikenlaista. Yleensä puheenlahjat on todella hyviä, niin mä ymmärrän myös, että se on vaikeaa, mutta myös, että miten silloin, jos toinen vanhempi tuo sitä jatkuvaa huolta siellä esille, niin miten hän voisi tulla kuulluksen asiansa kanssa. just niin. Joo, että jos siellä on se jatkuva huoli, jos ihminen jatkuvasti tuo esille sitä, että tässä on henkistä väkivaltaa ja toinen manipuloi lapsia ja toinen pyrkii vieraannuttaa lapsia ja toinen mustamaalaa minua, toinen hankaloittaa kaikkia näitä tapaamisia, rikkoo näitä sopimuksia, niin silloin jo tässä kohtaa pitäisi niin kuin pysähtyä ja Mm. ottaa niin kuin tämä tosissaan. Mutta tässä kohtaa mennään valitettavasti hyvin usein pieleen. Mm. Ja sanon, että olen ollut itse mukana asiantuntija ammattilaisen niin kuin roolissa, terapeutin roolissa. No ei se ole mikään rooli, mutta sanotaan nyt näin, lastensuojelun palaverissa, jossa lastensuojelun työntekijä sanoo, että ei ole mitään väkivaltaa, koska tämä ihminen sanoo, että hän ei ole väkivaltainen. Näitä asioita ei ole tapahtunut, mistä häntä syytetään. Mm. Ja jos lastensuojelussa sanotaan näin, niin lapset ovat vaarassa, hyvinkin mahdollisesti. Ja näin koko väkivalta, asia, tapahtumat ohitetaan, vesitetään. Kokijan sanomalla pyyhitään lattioita ja uskotaan sitä, joka tekee niin kuin väkivaltaa. Mm. Kaikki ei ole aina niin mustavalkoista, mutta painottaisin tässä sitä, että jos ihminen kertoo toistuvasti siitä, että täällä on väkivaltaa, kuvaa sitä termistöä, sanottaa sitä, niin siihen pitäisi pysähtyä ja siihen pitäisi niinku puuttua ja etsiä toisenlaisia keinoja kuin mitä on ne yleiset keskustelkaa ja pyrkikää Mm. sopimukseen ja tulkaa tänne keskustelemaan, tulkaa yhdessä istumaan tämän pöydän ääreen, mikä Mm. on yleensä äärimmäisen niin kuin raskasta sille, joka on sen väkivallan kohteena ollut. Joo. No sitten yhteisvanhemmuuden haasteissa on myös se, että on jatkuvaa riitauttamista, äärimmäisiä viestitulvia siltä narsistiselta ihmiseltä käsin. Hän häiritsee, hän kontrolloi, pyrkii kontrolloimaan entisen kumppaninsa ja lasten elämää sieltä etäältä koko ajan. Ja tähän häirintään ja kontrollointiin heillä tuntuu riittävän yleensä uskomattoman niin kuin paljon aikaa. Ja monet ihmiset kuvaa sitä, että tuntuu siltä, että ikään kuin se ei kuluta heitä, vaan jopa niin kuin voimauttaa. Ja jos Mm. me ajatellaan narsismitutkimuksia, niin tämähän on ihan totta. Että ihmiset on niin kuin intuitiivisesti tunteneet tämän oikein. Narsisti
Vahvasti narsistinen ihminen voi todella saada niin kuin semmoista boostia ja voimaa siitä, että hän huomaa, että hän pystyy herättämään toisessa tunteita. Että Joo. täällä nyt lieskat leiskuvat, ellei se rakkaus Mm. enää täällä leisku. Joo. Ja lasta käytetään välikappaleena. Toistetaan se nyt tässä vielä kerran. Että on Mm. olemassa ihmisiä, jotka käyttävät omia lapsia välikappaleina esim. Eksän manipulointiin tai kostamiseen. Eikä lapsen parasta nähdä samalla tavalla, miten se niin kuin yleisesti ajatellaan tai nähdään. Joo. Tuleeko sulla lisättävää tähän vielä mieleen? Mä ajattelin, että tuossa olisi taas sellaiset pääkohdat. Mm. Hyvä, kun nostit esille juuri tuon reaktion hakemisen, mitä se lähtökohtaisesti on. Reaktiot on narsistille pensaaliekkeille. Että miten löytää, jos on tällaisessa tilanteessa, niin että mä en anna sitä reaktiota, vaikka miten mieli tekisi ja miten tekisi mieli vastata ja tekisi mieli perustella ja etkö sä nyt tajua ja lopeta tämä viestittely, niin joutuu opettelemaan sellaista, että mikään ei mene tästä läpi linjaa. En anna minkäänlaista reaktioa, en anna tunteita tähän, että miten pystyy Joo, sitä, että jos johonkin pystyy vaikuttaa, niin pystyy vaikuttaa omaan joo, tapansa toimia siinä, joka voi auttaa siinä, että hän ei välttämättä ikuisesti jaksa yrittää saada sitä reaktioa aikaiseksi, jos se ei toimi. Mitä ajattelet tästä? joo, eli se puhut niin kuin oman itsen suojelusta ja siitä rajojen vetämisestä. Juuri niin. Joo, että ei kannata vastata siihen provosointiin tai niihin kaikkiin viesteihin tai kommentteihin. Ei se johda mihinkään. Ihmiset yleensä tietääkin sen ajan myötä, että ei Mm. tämä johda mihinkään. Jossain vaiheessa tulee aina se kyllästyminen, että emme jaksa enää niihin vastata. Että ei se Joo. hyödytä. Me tiedä, mihin se niin kuin menee. Mutta tämä on Mm. yleensä niin kuin opittava. Joo. Tässä tulee olla se oma kokemusperäinen tieto. Minä tiedän, mihin tämä johtaa. Ja voi olla Joo. hyvin tarpeellista sit se, että ihminen ensin käy sitä niin kuin viestittelyä ja pyrkii sille narsistiselle ihmiselle kertomaan ne asiat, että hei se on näin, eikö se niin kuin ymmärrä ja pyrkii saamaan sitä toista ymmärtämään, kunnes ymmärtää, että minä en voi vaikuttaa tuohon toiseen. Joo. Ja sitten kun sitä omaa itseä suojellaan ja rajoja vedetään, niin ne turhat kontaktit on äärimmäisen tärkeää niin kuin minimoida. Ne täysin minimiin, vain kirjallisesti ja vain lapsen asiaa koskien, ei mitään muuta, ei mitään tunnepuhetta. Ei mitään, minä koen tän näin, ja etkö sä niin kuin ymmärrä ja käsitä, että voisitko se nyt, ja mikä sulla on vikana, no menee hoitoon. Ei mitään tällaista. Vain Mm. se, että huomenna koulussa matematiikan koe, laitatko lapselle kirjan mukaan. Yksinkertainen ja kuitenkin semmoinen, tässäkin semmoinen, niin kuin, miten mä sanoisin, asiallinen kommentointi, että ei mitään semmoista piiloviestintää tai ei tämä piiloviestintää, vaan ilkeilyä, että koitapa nyt saada se kirjan mukaan, kun sä et ole koskaan saanut sitä Mm. kirjaa mukaan. Ei näin. Tämä on narsistille ihmiselle äärimmäinen loukkaus. Joo. Asiallisesti kaikki viestintä. Ja rajojen vetäminen tosi tärkeää siinä oman itsen suojelussa. Ja todella selkeä linjaus aikatauluihin, tapaamisiin. Ja sitten jos joku ei päde, niin siitä tulee tulla seuraamus. Nyt se Mm. et tullut hakemaan, nyt me ei olla tässä, me olemme lähteneet, emme odota tässä 2 tuntia. Jos me odotetaan, se on viesti hänelle, että no ne odottaa siellä ensi kerrallakin. Mm. Ja tästä tietenkin tulee sitten aina yleensä moitteita ja ehkä jopa kostoakin. Ja siksi sanonkin, että 100% toimivuutta näille rajoille ei yleensä niin kuin saada. Että aina joutuu jossain sitten kuitenkin joustamaan ja siihen on hyvä itse valmistautua ja varautua. Minä en pysty saamaan tuota narsistista ihmistä edes tiukoilla rajoilla toimimaan niin, että tämä yhteisvanhemmuus tai rinnakkaisvanhemmuus jotenkin toimisi. Mm. Ja sitten ne omien tunteiden suojeleminen, että tämä mistä sinäkin puhuit, että pysyy rauhallisena ja keskittyy niihin lapsen tarpeisiin. Mitä muuta nostaisit tähän, jos ajatellaan sitä niin kuin oman itsen suojelua, oman vanhemmuuden suojelua tämmöisessä tilanteessa, kun se toinen ihminen on narsisti ja se pyrkii niin kuin tahallisesti vahingoittamaan sinua ja lapsia?
Jos on vaara sille, että alkaa epäilemään omaa kokemusta esimerkiksi, niin pitää kirjaa siitä, miten on toiminut ja kirjoittaa ja muutenkin ehkä tämä hyvä niin kuin kirjanpito asioista, mitä on tapahtunut, voi olla hyvä. Sitä voidaan tarvita myöhemmin, jos Mm. ei tarvitse kaikkea muistaa omassa mielessänsä ja pyöritellä näin ja sitten saada sitä semmoista tervettä validointia myös muilta ihmisiltä, niiltä turvallisilta ihmisiltä ympärillä tai terapeutilta tai käydä läpi just mitä tässä tapahtuu ja jotenkin miten saada niin kuin itselle sellaista työkalua ehkä siihen arkeen. Ja sitten Joo. tulee mieleen myös sellainen ehkä, niin kuin, että jos on mahdollista, niin miten saada vapaata välillä, näin Joo, sanottuna, joo, hyvä pientä pointti. Mm. lomaa. Että jos on iso juttuja ja tämmöinen kuormittava tilanne tai jopa jotain oikeusasioita siellä meneillänsä, niin herkästi menee siihen, että ihmisillä pyörii ne asiat päässä ihan taukoamatta. Se on todella raskasta ja kuormittavaa. Ja niistäkin on lupa ottaa välillä taukoa. Se on Helpommin tosi sanottu hyvä. kuin tehty, mutta joskus ehkä jopa fyysinen etäisyys. Lähdetään lomalle jonnekin mummolaan pohjoiseen tai mitä vaan. Että on lupa välillä niin kuin keskittyä muuhunkin, jotta ne asiat ei pyörisi ihan jatkuvasti mielessä. Tosi hyvä kotit esiin. Tämä on auttanut todella monia. Aivot tykkäävät siitä, kun ne viedään eri ympäristöön, eri ihmisten ja asioiden äärelle. Ne joutuu käsittelemään eri asioita. Ne viedään Mm, väkisin pois siitä, missä ne voi helposti koko ajan käsitellä sitä päällä olevaa tilannetta tai ongelmaa. joo, Varsinkin, jos on oikeusprosesseja menossa, mitkä saattaa venyä niin kuin tosi, että niissä menee pitkä aika, niin varsinkin tällöin tämä on tärkeää laittaa, vaikka ihan kalenteroida tuossa. Meillä on tuommoinen juttu. Ja monesti on niin, että me voidaan olla niin väsyneitä, että meidän on niin kuin väkisin tai puoliväkisin vietävä itsemme sinne kivaan paikkaan, ja se tekee usein hyvää. kyllä. No sitten jos mennään lapsen asemaan ja siihen niin kuin lapsen suojeluun, niin tämäkin on tullut esille meidän aikaisemmissa jaksoissa useamman kerran ja hyvä on siitä vieläkin kerrata, että keskustele lapsen kanssa avoimesti ja yksinkertaisesti niistä lasten asioista. No lasten asioista, mutta myös arjen asioista ja tapahtumista. Kerro se Mm, oma totuus sille lapselle. Totuudellinen puhe narsistisesta vanhemmasta ei ole lapsen kun lapsen vaan toisen vanhemman niin kuin mollaamista. Jos sä kerrot, miten tämä narsistinen vanhempi toimii, miksi se on sun mielestä todella väärin, epäoikeudenmukaista ja niin edelleen. Se ei ole sen vanhemman haukkumista tai mollaamista, vaan niiden faktojen ja asioiden kertomista, joiden kanssa te elätte. Ja mm, lapsella on oikeus saada kuulla sinunkin versio, sinun sanat, sinun termit tähän, jotta hän itsekin pystyy sitten kertomaan paremmin kokemuksistaan, hän ymmärtää, mistä on kyse. Ja lapset on fiksuja, he huomaa kaltoinkohtelua, he voi monesti huomata narsistisen vanhemman epäoikeudenmukaista käyttäytymistä, mutta jos ei siihen anneta sanoja, jos se ohitetaan, niin narsistisen ihmisen vanhemman totuus voi jäädä ainoaksi lapselle. kyllä. Ettei tulisi liikaa pelänneeksi sitä, sehän on ihana ajatus ja siis, että ei pidäkään, että en halua puhua pahaa toisesta vanhemmasta, koska se on kuitenkin hänen vanhempansa. Mm. Kyllä, just Mm. näin. Mutta juurikin se, että silti pitää sanottaa sitä, mitä on tapahtunut, mikä on oikein, mikä on väärin, antaa sille lapselle eväitä elämään, niitä hän tarvii. Joo, joo, juuri niin. Joo. Ja hyvin monesti vanhemmat kertoo, että kun me otin tämän asian esille, niin se lapsi sanoi, että no äiti tai isä, että kyllä me on tiennyt. Kyllä me on niin kuin tämän nähnyt. Ja että sit monesti kuulen myös tätä, että nyt tuli tämmöinen mieleen tähän tuolta jostain pulpahti päähän, että Mm, kun lapset on teini-iässä, voi olla ehkä vähän nuorempia tai sitten teini-iän ylittäneitä, niin he voi alkaa suosittelemaan jo sille vanhemmalleen, että miksi et se niin kuin lähde, että et, me toivoisin, että te eroaisitte. Ja tätä vanhemmat usein niin kuin pelkää tätä eroa. He pelkää rikkoa sen ydinperheen ajatuksena, että lapsella tulee olla molemmat vanhemmat ja se on se pyhä.
jota minä en saa rikkoa ja me on kauhea, jos me rikoin ja hyvin moni kokee syyllisyyden tunteita valtavia jo pelkästään ajatuksesta, että minä eroaisin ja rikkoisin tämän ydinperheen. Jos me laitetaan samalle viivalle ydinperhe vs väkivallalle altistuminen tai narsistiselle kaltoinkohtelulle altistuminen, niin kumman Mm. valitset niin kuin tärkeämmäksi? Mm. Sen pitäisi olla päivänselvä vastaus. Joo. Ja että onko jotain rikottavaa, jos toinen rikkoi jo, Niin, joo, jos toinen rikkoo toisen vanhemman, jos joo. toinen rikkoo sitä sillä väkivaltaisella, hallitsevalla käytöksellä, jatkuvalla Mm, tällaisella, niin silloin puntarointi siitä, että mitä mä oikeastaan rikon. juuri niin. Joo, ja sen osa lapsen suojelua on myös se, että me omalla toiminnalla näytetään, mitä meidän tulee kestää, mitä ei. Mm. Ja vedän tämän nyt puheen meihin tyttöihin, naisiin. Suomi on kohonnut kärki maaksi Euroopassa. Oliko se nyt Euroopassa, ei maailmassa, vaan Euroopassa, joo. Väkivaltaisimmaksi maaksi naisille. Meidän tulee opettaa lapsia, tyttölapsia myös sanottamaan, erityisesti sanottamaan sitä omaa kokemusta, tunnetta, näyttää äitinä, naisena mallia, että Mm. mitä tulee sietää, mitä ei, ja kertoa niitä rajoja. Ja mallioppiminen on yksi vaikuttavimmista. Miten lapsi oppii, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Nyt mulla vähän sanat tökkii, mutta Joo. toivottavasti saatte selvää, ymmärrätte minun pointin. Omalla mallilla, esimerkillä me näytetään, mitä meidän tulee sietää ja mikä ei, mitä ei. Väkivaltaa ei koskaan. Ja vaikka se olisi heittomerkeissä vain ajoittaista se väkivalta, että siellä on hyviäkin hetkiä, niin siellä on silti väkivaltaa ja siitä tulee päästä eroon. Voimme muuttaa erilleen, vaatia väkivallan tekijää, narsistia, hakemaan itselle terapiaa, hoitoa niihin väkivaltaisiin piirteisiin, jos hän, hei, miten se sanotaan, että niin kuin, hei, miten sanotaan, heilauttaa kintaalla. Mikä se on se sanonta tälle ajatukselle? Joo, tiedän mitä Niin. tarkoitat, ja nyt Joo, mäkään en tiedä enää, joo. miten se sanotaan. Jos hän Kyllä. heilauttaa kintaalla, se ei mene noin, mutta silti tälle ajatukselle, että hänen pitäisi ottaa Mm. vastuuta ja mennä jopa terapiaan, niin hän on silloin päätöksensä tehnyt, kertoo siitä, että hän ei ole valmis tarkastelemaan itseä tai panostamaan oman toiminnan muuttumiseen. Silloin me Mm. otetaan se vastuu itse ja me muutetaan sitä, missä me ollaan ja millä me altistutaan. Mm. Meidän vastuulla on, sen lisäksi että kerrotaan lapselle, mikä on oikein ja mikä väärin, meidän vastuulla on luoda lapselle turvallinen ja ennakoitava arki, jota narsistinen Mm. vanhempi ei pysty luomaan, koska hän ei ensinnäkään itse ole edes ennakoitava eikä turvallinen. Ja tämä voi vaatia todellakin sen, että lähdetään pois sieltä sen ihmisen tyköä. NS rikotaan se ydinperhe. Menemme turvaan, elämme erillistä elämää sen jälkeen. Mm. Ja tuo niin kuin tekee niin mieli vielä palata tuohon malliin, että niin kuin minkälaisen mallin parisuhteesta mä annan vanhempana, Hyvä. minkälaisen Mm, mallin naiseudesta tai mm, miehuudesta mä nyt annan tällä omalla mun toiminnalla, mun rajoista, siitä mm. mitä pitää vain sietää, että niin kuin ne vois myös painaa tosi paljon siellä vaakakupissa. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten me voidaan lasta suojellaksemme ja hänen asemaa turvataksemme tarjota lapselle ulkopuolista tukea. Koulun aikuinen, terapeutti, luotettava sukulainen tai ystävä. Kyllä. Että lapsi saa jakaa niitä ajatuksia ulkopuolisellekin. Joo. Ja joillekin lapsille voi olla hyvin vaikeaa luottaa ulkopuolisiin tahoihin ja puhua niistä asioista alkuun ainakin. Joo. Ja voi olla, Joo. että narsistivanhempi on sanonut, että näistä asioista ei puhuta. Yleensä näin. Sitten siihen Joo, tarvitaan se toinen vanhempi, joka sanoo, että näistä nimenomaan pitää puhua. kyllä, Ja sitten kysytään lapselta, että mitä mieltä se itse oot. Ja opetetaan hyvän ja huonon salaisuuden ero. kyllä. Tai hyvän ja Tärkeää. vahingollisen salaisuuden ero, ei pelkästään huono salaisuus, vaan vahingollinen salaisuus. Mm, Ja lapset on tärkeää. fiksuja. Me aina
Minusta on ihana niin kuin luottaa tähän tunteeseen ja ajatukseen, että lapset on fiksuja. He ymmärtää tosi paljon Joo. asioita jo hyvin pieninäkin. Heille voi kertoa näitä Mm. NS-aikuisten asioita. Mm. No sitten muutama asia vielä, eli jos puhutaan oikeudellisista ja käytännön asioista. Jos näitä asioita, vaikka lasten huoltajuutta, viedään oikeuteen, niin on hyvä varautua pitkiin kuluttaviin prosesseihin. Se on vaan yleensä semmoinen yleensä niin kuin realismia ja faktaa. Ja tähän suosittelen ottaa herkästi asianajajan mukaan ja kannattaa kysyä, onko heillä ymmärrystä persoonallisuushäiriöistä ja narsistisesta dynamiikasta. Joo. Ja myöskin kannattaa itse dokumentoida oikeastaan kaikkea. Tämä voi kuulostaa aika raskaalta, mutta siitä voi olla hyötyä. Että dokumentoidaan, tallennetaan viestit, tapaamiset, sovitut asiat, poikkeamat, konfliktitilanteet, rajojen rikkomiset ja myöskin lapsen hyvinvointiin liittyvät asiat, havainnot, jos näitä tarvitaan myöhemmin oikeudessa. Koska näitä vaan tulee pystyä todistamaan, jotta viranomaiset sit lopulta uskois ja ymmärtäis ja tunnistais, että mitä siellä niinku tapahtuu. Ja jotenkin haluaisi sitä huolta pois ottaa ihmisiltä, että kun tulee luonnollisesti huoli siitä, että no niin nyt me mennään oikeuteen ja nyt se puhuu kaikki ympäri ja pörryksiin siellä. Mm. Joo, niin se varmaan tekeekin, mutta Mhm, mm. kuitenkin se, mitä siellä oikeudessa tapahtuu, on, että oikeus katsoo siitä, että mikä on niin kuin lakia siellä luetaan ja katsotaan ja pyritään perustelemaan, että hän saa puhua siellä ihan mitä hän ikinä haluaa. Antaa hänen puhua, mutta se, että mitä mä itse pidän huolta omasta puolestani, että mitä mä näytän, että mitä tässä on tapahtunut ja mitä asioita on niin kuin hyvä tuoda siellä esille. Että. Joo, että lähtökohtaisesti se pelko ei estäisi meitä toimimasta. Ja lähtökohtaisesti pelko monesti on olemassa, koska Mm. narsisti on pelotellut jo siellä suhteen aikana, pelottelee sen jälkeen, kiristää, uhkailee. Ja tämäkin on hyvä niin kuin dokumentoida, pyrkiä Joo. nauhoittaa niitä keskusteluja, tapaamisia, missä on, pyrkiä nauhoittaa niitä, mitä lapsi sanoo, mitä hän kokee. Kaikki tämä materiaali on hyödyksi Mm. jatkossa mahdollisesti. Joo. Ja No hyvää sitten, sellaista, sori nyt mä sanoin ei sulle sano vaan. päälle, Joo, hyvää oman tukiverkoston vahvistamista. joo, joo, Ketä vaan on, että nyt mä oon tällaisessa elämäntilanteessa, jossa minä tarvitsen ja ansaitsen saada kaiken mahdollisen tuen ja avun. Ei tarvitse yrittää yksin pärjätä ja jaksaa vaan on lupa ja kannattaa valjastaa kaikki ihmiset, jotka on niitä turvallisia, hyviä, luotettavia, niin sun oman jaksamisen tueksi. joo. Just niin, mä ajattelen, että tämä jakso on hyvä päättää siihen niin kuin vanhemman omaan jaksamiseen, niiden asioiden esiin nostamiseen, eli just tuo, mitä sanoit. Sitten huolehditaan omasta levosta, palautumisesta, kuormituksen ja sen palautumisen tasapainosta. Aikaisemmin puhuit just siitä, että otetaan niitä breikkejä, lähdetään lomalle ja niin edelleen. Ja jos ei ole mahdollisuutta lähteä lomalle, niin sitten mennään niin kuin metsäretkelle tai käydään Mm. uimahallissa tai jotain niin kuin tällaista kuitenkin, missä päästään pois siitä ympäristössä, missä niin kuin jatkuvasti tai niin kuin suurimman osan ajasta ollaan, eli kotoa välillä poistutaan mukaviin tilanteisiin ja hetkiin ja mukavien ihmisten, turvallisten ihmisten pariin. Ja sitten me joudutaan hyväksymään, että se tilanne on haastava, eikä me voida kontrolloida kaikkea. Me ei voida muuttaa sitä toista, se toimii niin kuin se toimii. Me ei voida kaikkea ehkä todistaa ja saada kaikkea uskomaan. Ja tämän vuoksi kaiken lopputuloksena sanoisin, että meidän on tehtävä asioita, jotka vahvistaa meitä ja auttaa meitä jaksaan henkisesti ja fyysisesti. Kyllä. Joo, Ja mitä ne kenellekin sitten on?
sen etsimistä salapoliisin lailla, että mikä tekee mulle hyvää, mikä voisi olla niin kuin ne asiat, mitkä tuottaa sit iloa ja jos vaan suinkin jaksaa ja pieniä asioita. Kyllä. Ja jotenkin Kiitos. haluaisin vielä Sano vaan, me olin vahvistaa, jo kiittämässä, joo, mutta vahvista vaan. Mm. vahvistaa vielä sitä ajatusta jotenkin, että pystyisi itse ottaa itsellensä sellaista, että mulla on kyky ratkaista ja selvitä niistä asioista sitä mukaan, kun ne eteen tulevat. Että sä et voi ratkaista vielä sitä lopputulosta tai niitä asioita, mitä edessä on. Ei tule ole varmastikaan helppoa, usein ei todellakaan ole, mutta semmoista omaa luottamusta itseen, että sitä mukaan, kun tulee joku tilanne tai asia, minulla on kyky ja voimavarat ratkaista ne sitten sen asian vaatimalla tavalla. Joo, juuri niin. Kyllä sen keskeneräisyyden hyväksymistä ja sitä niin kuin itseen luottamista ja siihen me tarvitaan yleensä sitten niitä muita ihmisiä ympärille, jotka tukee ja auttaa meitä. Ei tarvi yrittää selviytyä eikä jaksaa yksin. Me toivot jokainen niin kuin muistaa sen. Ei tarvitse tässä olla sillä suomalaisella sisulla ja sinnillä, että ei tarvitse auttaa, vaan päinvastoin tarvitsee auttaa ja tarvitaan Joo. apua ja tukea. Meillä on oikeus siihen Mm, itsemme ja lastemme vuoksi. kyllä. Minä kiitän, kun kuuntelit, katsoit tämän jakson. Ja jos haluat tietää esimerkiksi lisää narsismi-ilmiöstä, dynamiikasta perheissä, parisuhteissa, mistä narsismissa yleensäkin ilmiönä on kyse, niin tsekkaa noita meidän aikaisempia jaksoja. Sieltä löytyy lisää tietoa. Ja nähdään, kuullaan ensi jaksossa. Kiitos ja moikka. Moi moi. Moikka!